Tämä on otsikoitu viimeinen mahdollisuus. Ja luen sen. Eräs pastori ajoi maantiellä autollaan ja hän näki tien varressa miehen, joka pyrki päästä autoon kyytiin. Pastori otti hänet autoonsa. Kun he ajoivat jonkin matkaa eteenpäin, vanha mies sanoi: "Poikani, tiedätkö mitä tapahtui viime yönä taivaassa?" Pastori pelastui ja pysäytti kiireesti autonsa. Hän kysyi: "Herra, oliko se unta vai miten saitte tietoa taivaasta?" Vanha mies sanoi: "Viime yönä Jumala vihastui suuresti ihmiskuntaan ja pyysi enkeleitä puhaltamaan pasuunaan. Enkelit nostivat pasuunansa, ja kun he olivat aikeissa puhaltaa niihin, Jeesus lankesi maahan ja puhkesi kyyneliin. Veri, joka juoksi käsistään ja kyljestään, oli aivan tuoretta. Hän sanoi Jumalalle: "En ole kuollut turhaan." Jumala ei enää siedä pyhien kärsimyksiä ja ihmisten pahuutta. Niin hän sanoi: "Annan heille vielä viimeisen mahdollisuuden." Jeesus kääntyi sitten enkelien puoleen ja käski heitä lähtemään alas maan päälle joukoittain ja kertomaan maailmalle, että loppu on lähellä. Jeesus tulee pian. Pastori kysyi hikoillen ja itkien: "Kuinka tiedät tämän kaiken?" Vanha mies vastasi: "Minä olen yksi niistä enkeleistä, jotka on lähetetty maailmaan. Pidä tätä viestiä esillä joka paikassa. Ei ole enää aikaa hukattavana." Sitten vanha mies katosi. Tämä tarina on totta. Jeesus on tulossa pian. Tänään on pelastuksen päivä. Minä olen tehnyt osuuteni. Nyt sinun tehtäväsi on levittää tätä sanomaa. Mitään maailman rikkautta ei voi verrata iankaikkiseen elämään taivaassa. Jos olet valmis levittämään tätä sanomaa, niin sano aamen. Saakoon Jumala siunata teitä kaikkia. Älkää unohtako jakaa tätä viestiä, jotta maailma pelastuisi. Tässä on voimallinen viesti. On.